Monikulttuurista uutista hyvää iltaa. Mennyt viikko on ollut jälleen monikulttuurista ilotulitusta täynnä. Aloitamme vastaanottokeskus uutisista. Suomen Kuvalehti kertoo reportaasissaan, kuinka valtio on ostanut yksityisiltä toimijoilta vastaanottokeskuspalveluja ilman lain vaatimaa kilpailutusta. EU on siunannut kilpailusääntöönsä rikkomisen ja rahat ylihinnoiteltuun vastaanottokeskusbisnekseen on otettu suomalaisilta veronmaksajilta valtion velkaantumisella. Esimerkiksi turvapaikanhakijoilla bisnestä tehnyt Luona kolmikertaisti liikevoittonsa ja jakoi omistajilleen miljoona osingot. Luonan hallituksessa onnistunut maahanmuuton puolesta puhuneen demari-europarlamentaarikon puoliso sekä kokoomuksen kansanedustaja. Uusien tietojen valossa käsistä karanneessa turvapaikkarallissa kaikki ovat saaneet jotakin. Välimeri on saanut ihmishenkiä ja omistajat ovat saaneet miljoona osinkoja. Suomi on saanut velkaa, poliisi tekemistä ja EU puolestaan on saanut rikkoa jälleen omia sääntöjään. Suomen uutiset kertoo opettajasta, joka ei halunnut enää työskennellä vastaanottokeskuksessa turvapaikanhakijoiden kanssa. Hän opetti suomen kieltä noin 160 turvapaikanhakijalle, joista valtaosa oli alle 30-vuotiaita irakilaismiehiä. Opettajan mukaan harva irakilainen osasi edes aakkosia kuukausienkaan koulutuksen jälkeen, ja monella oli suuria vaikeuksia päästä sängystä ylös ennen puolta päivää. Ylen uutisen mukaan puolestaan turvapaikanhakijat olisivat varsin koulutettua porukkaa, sillä vain 7% puuttuisi koulutus. Tiedot ovat vallitsevaan tilanteeseen nähden ristiriidassa. Opettajaa myös raivostutti se, että rettelöitsevät turvapaikanhakijat siirrettiin aina vähäksi aikaa toiseen vastaanottokeskukseen, mutta sanktiota ei seurannut valheista, pettämisestä, työharjoitteluissa varastelusta tai siitä, että lähti salista pois kesken naisten oikeuksien luennon. Lännen median tietojen mukaan Pansion vastaanottokeskuksessa asuneen kielteisen päätöksen saaneen Turun terroriskun tekijän oli tarkoitus alun perin iskeä sotilaskohteeseen. Hänen oli myös tarkoitus tehdä iskuja useampana päivänä. Puolustusvoimien pääesikunta on muistuttanut varusmiehiä tällä viikolla, että sotilaspuvun käyttöä yksin pimeällä liikkuessa tulisi välttää, koska sen on arvioitu herättävän tietyissä ihmisissä antipatioita. Asiasta uutisoi Ilta-Sanomat. Yle puolestaan kertoo, että Turun iskun seurauksena suomalaiset ovat alkaneet soittamaan hätänumeroon, koska epäilevät kaapuun pukeutuneita terroristeiksi ja laukkuja veitsiksi. Monikulttuuriset uutiset haluaa hälventää kansalaisten huolia muistuttamalla, että islamilla ei ole mitään tekemistä terrorismin kanssa. Suomen tietotoimisto kertoo, että 10 000 palautukseen menevää turvapaikanhakijaa yritetään saada houkuteltua lähtemään Suomesta maksamalla kahisevaa käteen. Lainsäädäntöneuvos Jorma Kantolan mukaan houkuttelurahaa ollaan nostamassa ja Uutissuomalaisen saamien tietojen mukaan se voi nousta jopa 2500 euroon. Tilanne esimerkiksi Suomessa turvapaikkapäätöksen perusteella oleskelevien somalien palautusten kohdalla on kinkkinen. Heidän omien sanojensa mukaan Somalia on heille aivan liian turvaton maa, paitsi lomien aikana, kun he käyvät sukuloimassa Somaliassa. Sen sijaan Yle kertoo suomalaispariskunnasta, joka lähti Somalimaahan yrittäjiksi ja kokevat nyt maan kodikseen. He saivat maksaa lentolippunsa itse ilman kotiinpaluurahaa. Uuden Suomen mukaan poliisijohto on käynyt keskustelun valtavan somekohun politikoinnillaan aiheuttaneiden Jussi Huhtelan ja Jari Taposen kanssa. Toimittajan tarkentaessa kysymystä siitä, onko johto puuttunut tapaukseen, poliisiammattikorkeakoulun rehtori vastaa, että mitään ei ole tehty. Kerroimme viime lähetyksessä poliisien virkatileistä lähteneistä kohusta, kun ylikomissaario Jussi Huhtela kutsui tiukempaa maahanmuuttopolitiikkaa rasismiksi ja ylikomissaario Jari Taponen puolestaan halusi terroristit koulun penkille. Sen jälkeen somepoliisit ovat kutsuneet omia puheitaan kritisoineita ihmisiä trolleiksi sekä poliisiin kohdistuvaksi vihakampanjaksi. Kansalaisten näkökulmasta puolestaan poliisi on yrittänyt tukahduttaa keskustelun terroristien vihakampanjasta suomalaisia kohtaan rikostutkinnan uhalla.
Suomen vihatuimman somepoliisin titteliä keräävä ylikomissaario Jari Taponen on jälleen avannut suunsa. Hän toteaa Twitterissä, kuinka hänen mukaansa terroristit ovat riittävän etäisiä, jotta heihin voidaan yhdistää klassisia barbaareiden ominaisuuksia ihmisyydestä. Turun uhrit sen sijaan eivät varmaankaan liittäneet terroristin barbaarisia ominaisuuksia, koska kokivat iskut omakohtaisesti läheltä ja saivat veitsestä kylkeensä. Uusimmassa kohussa Taponen paheksuu terrorismitutkija Atte Kalevan näkemyksiä ja pitää vaarallisena islaminuskon roolin korostamista terrorismissa. Atte Kaleva on omakohtaisesti kaapattu aikaisemmin islamistien toimesta. Ja sitten ulkomaan uutisiin. Lontoossa pamahti junassa perjantaina pommi. Terroristin omatekoinen räjähde olisi brittiasiantuntijoiden mukaan voinut tappaa jopa kymmeniä ihmisiä, mutta pommi räjähti etuajassa. Ainoastaan 30 ihmistä loukkaantui. Asiasta uutisoi Satakunnan Kansa. Poliisi pidätti lauantaina 18-vuotiaan miehen iskuun liittyen. Hän asui palkitun auttajapariskunnan talossa, joka majoitti pakolaisia. Viime yönä poliisi sai kiinni toisenkin miehen iskuun liittyen ja Britannia nosti terrorismin uhkatasonsa korkeammalle tasolle. Kyseessä oli jo viides terrori-isku puolen vuoden sisään Britanniassa. Uutistoimisto AFP mukaan Ranskassa poliisi on estänyt jo 12 iskua tänä vuonna. Sisäministeri Gerard Colombin mukaan Ranska on siirtymässä ulkoisesta uhasta sisäiseen uhkaan. Maassa asuu jo noin 6 miljoonaa muslimia. Islamistinen terrorismi on lisääntynyt voimakkaasti Länsi-Euroopassa vuodesta 2014 lähtien, kertoo MTV Uutiset. Ruotsalaisen uutistoimisto TT:n selvityksen mukaan Euroopassa tehtyjen terroriskujen taustalta löytyy yleensä imaami. Tekijöistä 70% on juuret Pohjois-Afrikan islamilaisissa maissa, vaikka he itse ovat syntyneet Euroopassa. Lontoon King's College -yliopiston professorin Peter Neumannin mukaan muslimiyhteisöjä johtavilla imameilla terroristien värväämisessä merkittävä rooli. Suomessa moskeja on Ylen tietojen mukaan jo yli 80. Sitten siirrymme katsomaan siirtolaistulvatiedot. Välimerellä tilanne on ollut rauhallisempi ja hukkumismäärät ovat romahtaneet, kun avustusjärjestöjä on ajettu Libyan edustalta hyödyttämästä salakuljettajan bisnestä. Suomen osalta siirtolaisturva kuitenkin vielä jatkuu. Suomen turvapaikkaa ovat tulleet hakemaan useiden turvallisten maiden läpi tänä vuonna tuhannet turvapaikanhakijat, eikä rajojen ollessa auki loppua näy. Elokuun lukemaksi vahvistui 497. Kuukausikohtaiset tiedot käyvät ilmi Maahanmuuttoviraston sivuilta. Teemme vielä katsauksen siihen, mistä maista Suomeen on tullut eniten turvapaikanhakijoita siirtolaistulvan alettua vuonna 2015. Sieltä 5 löytyy Albania ja sieltä 4 Syyria. 3 suurinta lähtömaata puolestaan ovat Somalia, Afganistan sekä jättimäisellä 22 531 tulijan määrällä ylivoimaiseksi ykköiseksi sijoittuva Irak. Lopuksi kerromme vielä vastaanottokeskusvirkailijoita hämmentävästä ilmiöstä. Savon Sanovien mukaan viime perjantaina ulkomaalainen mies kiipesi korkean puuhun Savonlinnassa vastaanottokeskuksen pihassa. Poliisi neuvotteli miehen kanssa lyhyen hetken, mutta tiedossa ei ole, millä hänet saatiin houkuteltua tulemaan alas puusta. Savon Sanovien mukaan viime kuukausina useat kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneet turvapaikanhakijat ovat oireilleet huonoa vointiaan kiipeämällä puuhun. Tässä olivat tämän viikon monikulttuuriset uutisemme. Miksi suotta puolustaa länsimaista vapautta, arvoja ja elämäntapaa, sillä monikulttuurisuus on rikkaampaa. Loppukevennyksenä katsomme videoklipin siitä, kuinka turvapaikanhakijoiden radikalisoituminen ja terroriskut ehkäistään Suomessa laadukkaalla kotouttamistoiminnalla. Kiitos seurasta ja näkemiin.